Näin se on, meikäläisen maine kiirinyt tonne kotkottiinkin asti. Siellä mun Discord-kanavalla on aika paljon yhden henkilön toimesta kehuttu tätä Lemon Pepper kotkottia, joten ajattelin, että kai se on vihdoinkin aika tarkistaa, että mistä on kyse, kun puhutaan Lemon Pepper kotkotista. Katsotaan aika, että miltä se vähän näyttää. Joo, siinä on tuttu kotkotin briossimainen sämpylä ja kanasmurgula, sitten soosit ja sipulia, suolakurkkua. Ja näyttää hyvin perusmeiningiltä. Mutta tärkein asia on se, että miltä lemon bieber hampurilainen maistuu. Ja selvitetäänpä se nyt sitten. Mulla on toinen haukku perä. Kyllä siinä ihan selkeä lemoni ja vähän piiber maistuu. Otan vielä kolmas haukku, tää on vähän epäselvä. Joo. No ei se hotkotti ole, mutta kyllä lemon piiber hampurilaiseksi tämmönen lemon piiber maistuu ihan hyvältä. Ihan jees kautta viis. Melkein voisi sanoa, että parempi kuin se perus.